ruoka. Kyllä, mutta olisi voinut olla hieman kevyempi aamupala. No ensi kerralla sitten. Posti tuli, minä menen hakemaan sen, kuten aina. Moikka. Hei. Toin kutsun kuninkaalta tanssiaisiin. Kiitos. Minä menen nyt. Näemme varmasti juhlissa. Heippa. Heippa. Se oli kutsu kuninkaalta juhliin. Näemme siellä prinssin. Ja minä varmasti tanssin hänen kanssaan. Minäpäs. No minä aivan varmasti. Vien kutsun äitipuolelle. Joo. Hän riemastuu. Kap. No mitä? Toin kutsun kuninkaalta. Hän kutsuu meidät kaikki juhliin. Sinutkin. Enpä uskoisi. Anna kutsu tänne. Kiitos. Äläkä enää häiritse minun kallisarvoista aamupalani, joka on kyllä aika pieni. Äiti, mehän voisimme... Hei, älä päälle. No älä itse puhu. Sano heille, ettei riitellä nyt prinssissä. Ymmärsitkö? Kyllä, äitipuoli. Hienoa. Mene jatkamaan töitäsi. Selvä. Uskomatonta. Pääsemme prinssin luokse. Niin, minäkin, mutta mitä ihmettä pyömme päällenne? Tytöt, valmistautukaa. Se on nyt tänä iltana. Ai, mutta mitä minä puen päälleni? Sinä et tulekaan. Olet aivan liian nuori ja kamalan näköinen. Tytöt, alkakaa valmistautua. Tulkaa huoneisiinne ja pukeutukaa. Selvä pyy. Tästä sitä mentiin. Ei, minä tulen myös. Korjaa aamiainen tuhkima. Tunnin kuluttua. Aamiainen on nyt korjattu, mutta mitä minä puen päälleni? Eihän minulla ole mitään. Ja jos en pääse juhliin, mitä minä sitten teen? No niin, tytöt, pukekaa nopeasti päällenne. Puettu! Mitäs pidät, äiti? Upea eikä vain? Kyllä. Ja nyt lähdetään. Selvä, äiti. Haluammekin kovasti päästä prinssin luokse. Odottavathan vaunut meitä? Kyllä odottavat. Ihanaa. Lähdetään nyt Miksi minä en ikinä pääse mihinkään mukaan? Mikä sinua vaivaa, kultaseni? Kuka sinä olet? Olen haltijakummisi. Mitä sinä täällä teet? Tulin auttamaan sinua pääsemään juhliin. Minuako? Mutta miten pääsen sinne? Helposti. Saat minulta vaunut ja hienon puvun. Oi, voitko taikoa niin kuin saduissa? Voin. Upeaa. Voitko tehdä sen nyt heti niiden myöhäistä juhlista? Selvä. Ding! Onko täällä peili? Haluan ehdottomasti nähdä itseni. Ding! Wow! Upeat! Onko sinulla peiliä? Haluan ehdottomasti nähdä itseni. Valitettavasti tällä kertaa ei. Hyvä, mutta haluan nopeasti päästä juhliin. Upea asu. No. Kiitos.
Onnea, kultaseni. Onnea. Onko kuljettajaa? Kuljettaja otti vapaata. No, osaan onneksi ratsastaa todella hyvin. Perillä. Upea paikka. Wow. Ja kauheasti väkeä. Äitipuoli, mitä jos hän tunnistaa minut? Mitä minä sitten teen? Mitä teen, jos äitipuoli tunnistaa ja siskot? He ovat hyviä tunnistusleikeissä. Mitä voin tehdä? Tuo on varmasti prinssi. Tulisitko tanssimaan kanssani? Minäkö? Kyllä. Kaunis neito tulee varmasti tanssimaan. Mennään tuonne hieman syrjempää. Siellä on parempi tila tanssia. Miksi me emme päässeet tanssimaan? Kyllä te pääsette. Ihan varmasti. Oi. Klink, klink. Se on 12. Minun täytyy mennä. Hei, odota. Lasikenkä. Se on varmasti hänen. Otan sen tälteen ja etsin hänet. Kop, kop. Mitäs asiaa? Ai, se on prinssi. Hyvää iltaa. Tulkaa tän sisään. Kiitos. Toka lasikenkä. Mikä se sinne? Rokkelle, tuo lasikenkä. Selvä. Prinssi. Tänne päin. Tulkaa toki istumaan tänne. Tyttäreni ovat tuolla. Oi, onko se prinssi? Onko se prinssi? Terve, prinssi. Olemme odottaneet sinun tulosi jo pitkään. Niin. Haluan, että jokainen tämän talon tytöistä sovittaa lasikengän, joka on Rokkelen kädessä. Selvä. Elikkä, no, minä voin ottaa sen ensin. Ei, no kun minä. Saanko minäkin kokeilla? Oi, et toki. Mutta miksi? Kokeile toki. Kokeile sitä. Kuvata jalkoja. Se sopii sinun jalkasi kuin valettu. Sinä olet jo oikea. Mutta, no niin kai. Siellä heillä on onnellinen loppu.
Ja niin päätti onnellinen loppu tähän satuun. Ja nyt vielä näytämme kaikki Monster High nuket, jotka tässä esiintyivät. Ja tässä on vielä onnellinen parimme. Tässä esiintyi Claudine Wolf. Kiitos. Rokhelle Kauli. Ai, kiitos. Oli ihanaa esiintyä tuhkimassa. Cloud Nile. Kiitos almaiset. Oli ihanaa esiintyä teidän kanssanne. Mutta jotkut olivat tosi huonoja näyttelijöitä, minä sanon sen. Cody Islands. Frankenstein. Kiitos, oli mahtavaa. Frankenstein. Toisessa asussaan. Kiitos, se oli mahtavaa. Douche Gordon. Kiitos. Oli tosi makea, tosi kiitos. Ja tässähän on myös kahdessa Draculaura. Kiitos, se oli ihana ja romantikkainen tarina. En oikeasti halunnut olla se siskopuoli, mutta minut pakotettiin. Gubi, tai paremminkin sanottu Shea Good. Hei! Laguna Blue. Abi Bonidal. Hello. Olen aikamoinen jäätyyppi, mutta ihan sama. Sanon vielä sen, että pidän kavalasti merestä. Ja kolmas Draculaura myös esiintyi tästä. Moi! Claudine Wolf. Toisena tyyppi. Ja toinen Abi. No, Barbesta. Den. Toinen Cloud Nile. Ja kolmas Draculaura.